Tervehdys arvoisat katsojat. Tälleen pääsiäislauantaina, onko nyt lankalauantaina, niin käydään vähän salireeniä tekemässä. Ja mä oon siirtynyt vegaanisiin latausjuomiin, eli mä otin toissapäivän rommia latausjuomaksi. Ja mä mietin, että pitäisikö tänään ottaa rommia myöskin palautusjuomaksi. Mitä katsojat olette armaat mieltä, että kirjoittakaa tähän videon alle, että pitäisikö tänään ottaa rommia palautukseen meinaan. Sehän on vegaaninen latinkijuoma ja palautusjuoma toi rommi, että maitotuotteet pois minusta. Joo, eli tämmöistä pääsiäisen ajan toimintaa tässä.